Mä oon ollut lippistä. Posti 144. Sä tiedät varmaan, miksi me ollaan taas kutsuttu sut tänne näin. Posti 144. Joo, siis meidän työkkärillä meillä on nyt uusi käytäntö. Me otetaan ekaksi teidän aikaisempi työpaikka ja liitetään siihen tämmönen numerosarja sitten perään. Meillä on tämmönen uusi tunnistautumisjärjestelmä teille tehty. Okei. Mut minkä takia... Sut on kutsuttu tänne sen takia, että sun ajatuspäiväkirjasta me ei löydetä minkäänlaista merkintää viime torstaina. Sä hyvin tiedät, että tätä ajatuspäiväkirjaa sitä pidetään sen takia, että voidaan oikeesti selvittää, että sä teet tätä hommaa ja etsit niitä töitä oikeesti vakavasti. Ylipäänsä me voidaan selvittää, että sä oot tosissas tän homman kanssa. Mutta kun en mä vaan keksinyt siihen mitään, mä mietin vaikka kuinka kauan. Mä en vaan ihan oikeesti saanut siihen mitään. Ymmärrätä sä nyt, että sulla on jo yksi rike taustalla. Sitä ennen sä sait yhden rikkeen anteeksi, koska sä kävit marssimassa siellä Soldiers of T-palveluiden matkassa. Okei. Mitä mun nyt täytyy tehdä? Antakaa muuten pesismäärä, mä menen jatkaa. No siis, tiedät varmaan tän meidän nykyisen työministeri. Hän on ollut aika, mitähän se nyt sanois? Mulkku. Stressaantunut tän nykyisen työtehtävänsä kanssa. Ja me vähän funtsittiin tässä työkkärijengin kesken. Et sä voisit esimerkiksi antaa työministerille tämmösen jalkahieronnan. En. Karenssi. Joo. Okay. Joo, ei mitään. Oli mukavaa, että kävit. Ja hei, Tomppa antaa sulle sitten tosiaan niitä yhteystietoja, että pääset tämän työministerin kanssa sitten juttelemaan. Okei, seuraava.